Vesillä on voitava luottaa varusteisiinsa. Joka säällä ja kaikissa tilanteissa. Välineet eivät saa pettää veneilijää. Siksi me Alandiassa testaamme säännöllisesti sellaisia varusteita, joiden toimivuuteen veneillessäsi luotat. Mikään liivimalli ei sovi kaikille. Valintaan vaikuttavat sekä käyttötarkoitus että käyttäjä. Mutta minkä tyyppiset liivit ovat parhaat? Perinteiset veneilyliivit vai ilmatäytteiset pelastusliivit, eli niin kutsutut paukkuliivit? Paukkuliivit ovat huomaamattomat päällä. Käytännöllisyys onkin tehnyt tästä liivityypistä suositun. Veneilyliivit päällä liikut veneessä hieman kömpelömmin, mutta ne pitävät sinut lämpimänä sekä veneen kannella että vedessä. Muista, jos olet tajuton, ilmatäytteiset liivit kääntävät kasvosi ylöspäin, kun taas veneilyliivit vain kannattelevat sinua pinnalla. Teimme testeissä 4 tärkeää havaintoa. Ne mielessäsi, sinun on helppo tehdä turvallisia valintoja. Millaisilla vesillä liikut? Rannikkovesillä, avomerellä vai sisävesillä? Veneilysi ratkaisee, millaiset liivit tarvitset. Tai ehkä niitä onkin hyvä olla parit erilaiset. Älä hutiloi liivien istuvuuden suhteen. Kokeile liivejä, tunnustele niitä, tutki miten eri remmejä kiristetään. Tule sinuiksi liiviesi kanssa.
Älä siis tempaise hyllystä ensimmäistä hyvää vaihtoehtoa. Anna ostokselle aikaa, samaan tapaan kuin jos olisit valitsemassa itsellesi uusia kenkiä. Ja jokaisen perheenjäsenen on tietysti saatava kokeilla omia liivejään kaikessa rauhassa. Helposti käy niin, että tulee valinneeksi aivan liian korkean Newton-luokan liivit. Hyvä nostehan on tärkeä juttu, eikö niin? No, aivan niin yksinkertainen asia ei ole. Mitä korkeampi Newton-arvo liiveillä on, sitä kömpelömpää ja vaikeampaa ne päällä on uida. Veneeseen nouseminen voi olla todella vaivalloista. Nykyisin kelluntaliiveistä löytyy kaikenlaista, lampuista huppuihin. Mutta jos pitäisi valita yksi kaikkein tärkein yksityiskohta, olisi se ilman muuta haararemmi. Oikein säädetyt haararemmit estävät liivejä liukumasta päältäsi, kun päädyt veteen. Siispä, huolimatta siitä, valitsetko perinteiset veneilyliivit vai paukkuliivit, varmistu, että liiveistäsi löytyy haararemmit. Huonosti istuvat liivit ilman haararemmejä voivat olla hengenvaaralliset. Veneilyliivien etuna on niiden helppokäyttöisyys. Ja niitä käyttäessä on helppo liikkua vedessä. Mutta veneilyliivit päälläsi sinun on oltava uimataitoinen ja tajuissasi. Liivit eivät käännä sinua. Paukkuliivit ovat huomaamattomat päällä kuivalla maalla, mutta sitäkin isommat vedessä. Ne kääntävät tajuttoman vedessä oikein päin. Uiminen paukkuliivit päällä on vaikeaa. Meitä kuitenkin huolestuttaa, etteivät veneilijät testaa omia paukkuliivejään säännöllisesti. Paukkuliiveissä käytettävä tekniikka vaatii veneilyliiveihin verrattuna enemmän tarkastuksia ja huoltoa. Siksi julistammekin testimme voittajaksi veneilyliivit. Veneilyliivien joukosta meidät vakuutti Baltic Offshore. Se istui testihenkilöille hyvin, tuntui ketterältä vedessä ja tuki samalla hyvin kehoa. Paukkuliiveistä eniten kiitosta keräsi hybridiliivi Baltic Rib. Se tuntui mukavalta sekä maissa että vedessä. Liivin sai helposti itse täytettyä ja tyhjennettyä ilmasta, ja sen huppu suojasi hyvin ylihuuhtovilta aalloilta. Mutta tämä liivi vaatii säännöllistä huoltoa, kuten kaikki automatiikalla varustetut ilmatäytteiset liivit. Pelastusliivejä ei rynnätä ostamaan, kun perhe odottaa autossa. Varaa siis reilusti aikaa eri liivien sovittamiseen. Vain näin voit löytää juuri itsellesi sopivat liivit. Äläkä tyydy ostamaan vain hienoja uusia liivejä, vaan pue ne yllesi ja kokeile liivejä kunnolla. Ja muista, että turvallisimmat liivit ovat aina ne, jotka ovat päälläsi.